En ole kertonut tätä tarinaa kenellekään pitkään aikaan, enkä ole vieläkään kertonut vanhemmilleni, koska minulla ei ole selitystä tapahtuneelle. Kun olin 15-vuotias, noin 10 vuotta sitten, paras ystäväni kutsui minut, veljeni ja toisen ystävämme leirintämatkalle perheensä kanssa. Kaverini perhe ajoi meidät pölyiselle Mill Pond-nimisen leirintäalueen pienelle parkkipaikalle Itä-Sierra Nevadassa. 3 yön oleskelumme toisena iltana saimme jotenkin suostuteltua ystäväni vanhemmat antamaan meidän vaeltaa kukkuloille ja pystyttämään teltan, jotta voisimme yöpyä yksin. Vietimme suurimman osan iltapäivästä raahaten varusteita ylös kukkulalle, 2 tai 3 mailin päähän varsinaisesta leirintäalueesta. Kun olimme vihdoin pystyttäneet leirin, päätimme lähteä hämärävaellukselle kukkuloille. Muutamaa tuntia myöhemmin, juuri auringonlaskun jälkeen, palasimme. Päivän uupuneina nukuimme aikaisin ja menimme nukkumaan. Tunteja myöhemmin meidät herättivät yhtäkkiä kirkkaat valot, jotka loistivat telttamme ohuen materiaalin läpi. Ne tulivat kukkuloiden suunnalta. Ystäväni arveli niiden olevan ajovaloja, mutta ne näyttivät olevan kaukana, eikä kukaan meistä kuullut käynnissä olevaa moottoria tai muita ääniä, vain aavemainen, kirkas valo kaukaisuudessa. Noin 3 minuutin kuluttua valot sammuivat. Hämmentyneinä ja hieman peloissamme päätimme yrittää nukahtaa uudelleen. Makasin alas, käännyin kyljelleni ja katsoin minua kohti katsovaa ystävääni silmissä. En koskaan unohda hänen silmissään olevaa täydellisen pelon ilmettä. Kysyin häneltä, mitä tapahtui, ja hän pystyi vain osoittamaan telttaa pääni yläpuolella. Seurasin hänen sormeaan ja näin jonkin tökkivän telttamme sivua painaen kangasta niin, että työntyvän esineen kärki oli vain muutaman sentin päässä kasvoistani. Huusin pelosta ja ryntäsin pois ulokkeesta. Veljeni ja toinen ystäväni kääntyivät minua kohti, näkivät ulokkeen ja huusivat myös. Outoa kyllä, se pysyi siellä kun huusimme ja vetäytyi hitaasti takaisin vasta hyvän 10-15 sekunnin kuluttua. Vietimme seuraavat 10 minuuttia yhdessä huutaen uhkauksia kaikelle, mitä siellä oli. Huutoihin ja kirkaisuihin vastasi vain hiljaisuus. Äänten käheytyessä ystäväni suostuttelivat minut avaamaan teltan läpän ja katsomaan ulos. Pelosta vapisten avasin vetoketjun ja kurkistin ulos. En nähnyt mitään. Ei ajoneuvoa, ei jälkiä, ei askeleita. Ei mitään todisteita siitä, että mikään olisi lähestymässä telttaamme. Vietimme loppuyön väitellen siitä, pitäisikö meidän kävellä takaisin alas vai ei. Lopulta kukaan meistä ei tuntenut oloaan tarpeeksi rohkeaksi kävellä takaisin leiriin. Valvoimme aamuun asti, pakkasimme teltan ja kävelimme takaisin alas mäkeä. Kun ystäväni äiti kysyi, miten yömme oli sujunut, mutisimme vain ja sanoimme jotain kylmästä. En ole varma, pelkäsimmekö joutuvamme vaikeuksiin vai halusimmeko vain teeskennellä, ettei sitä koskaan tapahtunut. Joka tapauksessa emme ole koskaan puhuneet siitä tähän päivään mennessä.